Okei, ja jatketaan Silent Hilliin. No, mulla on taas toi ikkuna auki, niin älkää välittekö sieltä, voi vähän. Jotain ääniä taas kuuluu. En jaksa hikoilla, niin pidän mielellään ikkunan auki. Kurkataanko ikkunasta? Pystyt olla niinku ihan arkipäivän menossa, mutta niinku... Mä jään sälle niinku... Näkee sit jotain ihan omiaan, helvetti. Okei, okay, tossa ei oo mitään. Ja vittu puhelin soi, voi vittu! Ihan just takas. Kuinka ollakaan? Heti kun vittu aloittaa nauhoituksen, niin joku tulee örvältä. Kappi tyhjä. Onkohan tää... Ei sä oo mitään. Come on. Sit mulla on tää satana... Kaakaojuoma perkele ja... Hetkoneen, toi tosta yhdestä nurkasta jo auki. Elikkä jossakin kohtaa mä pääsen vissiin pihalle täältä. En mä tiedä. Putas jatkaa vaan suoraan pelin kimpussa. Mä kattelin tossa, että mulla on täydet healthitkin. Vitun ihana toi reikä tossa. Tää näkymäkin vittu kuumottaa mennä tuonne. Eiks tota äijää niinku itteensä vittu tai aina lähtee ryömiin tuonne vittu? Jos mä oon sitä äijää, niin mä ensinnäkään mä menis tuohon vittu putkeen. Mä sitä mieluummin vaikka tappasin sitten itteeni perkeelle, mutta... Joo, tosiaan mä lisäsin tähän vähän varjoja ja... Tää on niin saatanan kirkas. Brignessiin heti vähän pienemmälle ja... vittu tästä tulikin yhtäkkiä pelottaa kuin pimeä. Kato taas, mihin päin pitää mennä. Täällä oli viimeksi toi Fokidoki, jonka mä onneksi silvoin ihan paskaksi. Netti tikku. Katsotaan, ettei täällä omaa mitään jemmassa. Mitä tätä kameraa vittu pystyy kääntämään? Mä en... Se olisi helvetin kiva tietää. Vittu, ei missään optionsissakaan mitään lukenut. Hetkonen. Okei, okay, mulla on kumminkin täydet healthit aina kun menee himaa. Ei vittu. Okei, okay, sitten niinku tää kartta niinku tää tota... Office, mä en oo sekä käynyt ollenkaan. Juu, siellä. Mikä toi vitun mato tuo? Hyi helvetti. Tänne vaan vittu, mä en teidän tykö, en tule. Saatte vitun muista lämää, kun tuutte tänne. Onko koirat väsyneitä, onko? No siinä tapauksessa, vittu mä lyön tän putken, että on niin lujaa vittu teidän takaraivoon, saatana, että... Okei. Okay. Mä en vittu halua lähteä hyökkään tonne satanulle. Alright, so, let's do it. Rewind! Jenkins! Okei, okay, Shiftillä tää tekee sidestepin. Ja perkele siitä nyt, saatana! Yes, vittu, hyvä. Okei, okay, nyt mä opin tappeleen kunnolla. Tuota siitä, saatana! Ui. Vittu! Maahan piski! Vittu! Te tuutte samaan aikaan, perkele! Vitun piski, saatana! No, käy kimppuun! Te ette saa tulla samaan aikaan! Noni, stoppaa se pää. Yes! Tää kusipä. Vittu rakkitu tänne, saatana. Vittu mä... Paskaus, saatana, ihan oikeesti. Yes. No niin, äkkiä talo päällä. Stomppaa. Yes. Saatana, paskakasat. Vittu, mulle ette rupee. No niin, kamera, hei. Okei, okay, pakko, mä otan kahvi vähän.
Onks toi mato on joku vitun bossio? Ei se voi olla. Mikä se on? Pitäisköhän mun lyödä sitä? Vittu sehän kuolee ihan. No vittu lyödä. Oh fuck. Mitäs tapahtuu? Vitun kyrpä, saatana. Okei, tänne pääsee. Huh? Mitä tossa? Pistoolin kuuli. Mitä vittu? No, joo, joo, mut mulla ei oo pistoolia. Hetkonen. No niin, eiks täällä oo mitään vittu muuta? Mulla ei ole pistoolia vittu. Mitä vittua mä täällä teen, kun mulla ei oo pistoolia? Mistä se pistoolin myös saa? Vittu, saaks se täältä sitten? Ei tääkään vittu käy järkeä. Okei, tää on dead end. Pitääkö mun mennä takaisin? Sinä vittu. Mä en tiiä. Käydään mennään takaisin päin. Mitäs vittua? Minne mun pitää mennä? Lukis tässä nyt jotain? No ei oo työntekijöitä, ei. No onko näin sen pistooli? Tonne ei päässy. Umpikuja. Mä en pääse näihin koppeihin kanssa, saatana. Pitääkö mun mennä takaisinpäin? En tiiä. Mistä mä saan pistoolin? Ei vittu, käydään nyt tuo vielä uudestaan. Saatana. Mä haluun sen vitun aseen jostain. Kyllä nyt tätä jostain saatana luulis saava. Jos täällä vittu kuulijakin on. Hyvänä se paskaks. Okei, toi on vittu kiinni. No ne ei sitä nyt pääse mihinkään. Pitääkö tää mato hakata paskaks? Tuntuu, että tässä ei oo mitään vaikutusta, vaikka mä tätä kuinka tässä vittu pääsee. Se vaan on siinä. Vittu, sitä lähtee teloon, kun ei se siitä miksikään mee. Käydään nyt vielä kattoo toi toinen paikka, jos siellä vaikka olisikin jotain kivaa. No niin, kamera lopeta. Vittu, nää musiikitkin on perseestä. No, älä vittuile. Vittu. Ei pääse. Noista ei pääse. Pitääköhän mun mennä takaisinpäin? En minä vittu tiedä. Pitääköhän mun mennä takaisin kämpille? Ei mitään käryä. Mikä vittu tää? Se ei oo mikään. It's paper, but it's broken. Mitä nää on? No vittu. Kans satana. En mä tiedä. Nyt kun mä menen takaisin, onko se muija siellä paikalla. Voi olla. Okei, tässä on reikä seinässä. Jes. Tossa ei kohta muuta vaihtoehtoa oo. Niin pakkohan sinne on sitten mennä. Käydään vielä kundien vessassa. Okei, mä sain vittu pistoolin panoksen. Mistä mä pistoolin saan? Vittu. Sen mä haluun tietää. Mistä sen saa? Joku salakuljettanut sen persessään tonne pönttöön.
helvetti on pimeätä. Okei, tuo noin vitun liukuportaat. Pitääkään tänne mennä. Pääsekään tänne. Eiks nääkin ollut kiinni? Joo. Kokeillaan nyt vielä. Joo. Mä oon niinku nyt ihan hukassa, että minne mun pitää mennä. Tuskin liukuportaisiin, mä en pääse sinne. No se on dead end, joo. Oi vittu. Ei saatan. Onneks on kahvi. Tässä taas mitään pointtia tässä vitun seikkailussa, paitsi toi alku. Vittu ravataan täällä ympäriinsä. Sitten mennään sinne vitun vessaan ja mennään himaan sitten. Kun enää mä muuten onnistu. Onko se muiden vessassa? Joo. Yes. Huh? Another dream? Tätä taas herää himasta eikä muista mitään. Okei, himas tulee healthit näköjään täytä. Elikkä tässä varmaan ei oo minkään sortin hiilinkiä, mä veikkaisin. Onko täällä tapahtunut mitään uutta? Ei. Vittu. Ei täällä tapahtunut mitään. Ainoa mikä mua nyt kiinnostaa, mä voisin käydä vaan tallentamassa. No. Tallenna! Ok. Noni. Lähetään takaisin. Silent Hill maailmaa. Tämä en tiedä, oliks tää käynyt vittu mikään ratkaisu. En mä tiedä vittu. Mä oon ite ihan pihalla. Voi koittaa skipata ollenko? Joo, voi näköjään. Hieno homma. Mikä toi vitun puukolina on aina, vaikka mulla ei se oo mitään puujuttua? Joku siellä örveltää. Mut tosiaan mä en pääse mihinkään. Mitä mun pitää tehdä? Siis mä en tiedä. Ei. Oliks tossa jotain? Ei siinä mitään ollu. Olisiko se mato lähtenyt helvettiin? Ei. Mitä mun pitää tehdä täällä? Vittu. Täällä pitää ihan varmasti tehdä jotain. Mitäs mun saatan tällä madolla antaa tätä saatana kaakaa? Jos se siitä sitten rauhoittuis. Mato hei. Äijä nyt. Ota kaakao. Vittu puulalla paska. Tää näyttää tyhmältä. En mä tii. Mitä mun vittu pitää tehdä? Siis ihan vittu oikeesti. Pitäisikö mun ampua sitä? Kun mulla ei asetta, pistoolin kuulija löysin onneksi. Mulla ei oo panoksia. Siis pistoolin kuulija löysin, mutta mulla ei oo panoksia. Mitä mä nyt vittu selitän? Tuskin mut aina vittu reikä, eikä pitäis mennä. Tai no. Älä oo niin varo. Mun on pakko heittää nauhoitus poikki, että mä keksin, mitä. Kohta takas. Okei, ja tervetuloa takaisin. Mä tulin meidän kämppään ja
Huomasi, me ei tutkittu kaikkia paikkoja ihan liian hyvin. Ei katsottu tarkasti. Huh? That's weird. Somebody move it. Suoristassa. Oh, baby. Ase. Ase. Ota. Ota ase. Ase. Ota se. Hei. Noni. Hyvä. Will you take a pistol? No en helvetissä. 10 kuulaa valmiina. Pa, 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 da, pa. Tuossa seinäs lukee jotain selkeästi. Ice pick or something. Oh my fucking god. Siinä on uusi holetsu, sen saa varmaan hakattua putkella paskaksi, jos haluaa. Okei, okay, elikkä tässä on siis chanssi, että näihin holetsuihin, ei holetsun, kämppään tulee uusia holetsuita. Tai sillä rata. Noin, mätkä se paskaksi. Oh baby. That damn broom. Where is my dildo? There it is. Upskirt. Tuo on toi hirveä nalle. Toi vitun pupu. No, eikö sä sanoa mitään muuta hyötyä? Mä voin kurkkia tonne naapurihuoneeseen. Te vit... Mistä ollaan tää puhelin? Niin jos oli täällä se huoneessa. Pick up the phone. Where did you go? Hurry, save me. If you need a token, there's one here. Siis oliks se nyt toi ämmä, joka soitti? No. Mikä toi ääni on? Tuleeko se täältä? No mitä helvettiä sä teet siellä? Vittu, tää on outo peli. Tää on ihan... Noniin. Hello. Joo, joo, okei. Okay. Sä lakaset siellä. Mutta mitä mun pitää nytten tehdä? Pysyks mä tästä kattoon pihalla? Kurkataan tästä. Hetkonen. Joo, tossa on tota... 553750. Vittu, voisko ottaa ihan piruttaan soittaa sinne? 553750. Viis viis kolme seitsemän viis nolla. Soita sinne! Okei, mitä vittu tuolla puhelimella tekee? Ei mitään. Ei mitään, sen saas tunkea vaikka perseeseen. Mutta okei, meillä on nyt ase, se on pääpointti. Onkohan täällä kämpässä nyt jotain muuta? Kurkitaas nyt tosta vielä. Noni, mees nyt siihen. Mene, mene! Fui, fui vitun torpedo. Näin. Mä en tiedä, miksi mä epä... Ei vittu, miksi mä epäilen tota pupua? It's rabbit from hell. Mä en tiedä nyt taas yhtä. Vittu. No löydettiin ase. Käydään täällä kattoo vielä, onks täällä mitään uutta. Tänne ei oo tullu holetsun holetsua. Okei.
Tämä oli taas vähän tämmönen episodi. Vittu, jatketaan myöhemmin. Jep, silviisi, katsellaan. Morjes!